Nokkajokeri, vuosimalli 80-90-luvun paikkeita varmaan. Kauniiksi maalattu, entisöity näitä kaikki pellit, kato, ihan teippaukset ja kaikki tämmöiset laitettu. Voi että, se on hieno nähdä, kun koneesta pidetään huolta. Nää on legendaarisia koneita. Piuhaa pois ja uutta tilalle. Venttiilikaapelia, bokseja, kahvoja näyttää. Eikö se ole ihan kiva leikkikalu? No. Vähäiseksihän se tämäkin ilta meni. Normaalia vanhojen koneiden kanssa. Nokkakoneen tekemiä. Paljonkohan ne nokkakoneella aikoinaan näitä teki? Useita satoja mä väitän. On niitä minun mielestä on. Kyllä. Eikä paina paljon. 4-5 tonnia. Miten sanoisi vaikka 8 000? No ei ole missään tapauksessa 8 tonnia. Eihän näin pieni kone voi olla 8 tonnia. Hassulta se tuntuisi. Ei tuossa rautaa ole paljon ollenkaan. No mistä sitä tietää? Ja kuormaajat ja kaikki kuitenkin. Ihan se oikeastaan se ja sama. Mutta kevyt kuitenkin. Kulkee traktorilla vetilakin. Siinä on Ketosen koura päässä, 5.1 sanoisin. Niin siihen nyt laitetaan Ketosen ohjaus. Ei se niin sanottu mittalaite. Ja sitten hyttii kuormamme ohjaukset. Täällä on Danfossin PVG 32 venttiili. Pihoit on jo vedetty suurin piirtein. Mä vähän sen muokkailen vielä siellä. Puuttuvat pistokkeet laitan kiinni. Nämä Danfossin venttiilistä on vähän semmoisia, niissä on hyviä ja huonoja puolia. Vanhoista venttiilistä on kyse, niin varsin usein ne tuppaa nämä sähköpäädyt täältä sitten näitä alkaa menemään. Nämä eniten käytetyt sähköpäädyt, mitä mettäkoneessa on, niin nämähän on semmoisia niin kuin jänniteohjattuja päätyjä. Et siellä on ihan niin kuin, vähän se niin kuin älyä ja vahvistinta tuolla sähköpäädyn sisällä. Toisin kuin kaikkia muita venttiileitä, minkä keloja ohjataan virralla, niin näitä ohjataankin pelkällä heikkovirtaisella analogijännitesignaalilla. Näille annetaan käyttöjännite yhteen pinniin, maa toiseen pinniin, sillä se sähköpääty tietenkin herää. Ja sitten yhteen pinniin annetaan ohjaussignaali. Ja se haistelee sen signaalijännitteen ja sitten ohjaa itse. Siellä on sisällä jonkunlaiset kelat, jolla sitten itse ohjaa hydrauliikkaa. Siis hyvä puoli näissä on se, että niinku tämmöistähän pystyisi ohjaamaan vaikka potentiometrillä. Laittaa potentiometristä pelkään signaalin tälle sähköpäädylle, niin se sitten itse ohjaa sitä. Hankala juttu näissä nyt tietenkin on se, että kun nämä toimii niinku täysin eri tavalla kuin kaikki muut venttiilit, niin sitten pitää olla kokonaan omanlainen ohjaustyylinsäkin näille. No me saadaan kyllä muutettua se signaali sillä, että saadaan toimimaan. Ja sitten yksi tärkeä asia, eivät he tietenkään insinöörit, kun niitä on suunnitellut, ovat ajatelleet, että proppoventtiileitä ohjataan eri tavalla kuin on-off-venttiileitä, niin noitahan se tosiaankin ohjataan eri tavalla. Eli proppoventtiileitä ohjataan nyt sitä jännitteellä, mutta on-off-venttiileitä ohjataan ihan virralla niin kuin kaikkia muitakin. Pinnijärjestys on eri. Ja myöskin sitten, että jos noissa on näissä kaverissa on nyt tämä Hirschmannin liitin, niin siinä on tietty pinnijärjestys. Mutta näitä samoja sähköpäätyjä saa myös semmoisella ampin liittimellä, jossa on tietenkin eri pinnijärjestys kuin tässä. Ja sitten näitä saa myöskin Deutschin liittimellä, jossa siinäkin on eri pinnijärjestys kuin tässä Hirschmannissa ja siinä ampissa. 3 eri liitintä, kaikissa eri pinnijärjestys, totta kai. Käytännössä siis tarkoittaa, että aina kun koneessa on Danfossin venttiilit, niin pitää tietää ensinnäkin, valokuvastahan näkee tietenkin paljon, että ennen kuin on koneen ääreen tulossa, niin osaa varautua, että onko nämä Hirschmannin pistokkeet vai mitkä. Mutta sitten meidän pitää myös tietää, että oliko tämä on-off-pääty vai propopääty. Ja sen tietää, tästä päädyssä on tuohon kaiverrettu todella huonosti. Näkyy tuolla, mutta tossa näkyy varmaan, saattaa pikkusen kameralle. On kaiverrettu osanumerosarja 157 Bertta 4 alkava numerosarja ja loput 3 merkkiä tai numeroa niin on ne merkitsevä. Esimerkiksi tuossa näkyy, lukeeko siinä 028. 157 Bertta 4 028. Tuo numerosarja se tietenkin on tärkeää tietää kaikista näistä, jokaisesta noista sähköpäädyistä. Niin sillä saa tarkistettua, että onko se propo-ohjattu vai on-off-ohjattu ja minkälaisilla pistokkeilla mikä pinnijärjestys. Yleensä ne on niitä jännitteellä ohjattuja, mutta kulkee myös väyläohjattuja uudemmissa koneissa,
virtaohjattuja päätyjäkin löytyy. Jotkut on ollut niin fiksuja, että ovat käyttäneet virtapäätyjä. Mutta valitettavan harvinaisia. Yleensä ne on näitä jännitepäätyjä. Ja nämä päädythän on sellaisia, että niitä joutuu vaihtamaan. Ei ne ikuisuuksia kestä. Varsinkin nämä vanhat tämmöiset muovikoteloiset, niin onhan nuo vanhoja. Ei niitä pidä liikaa haukkua. Että ei se nyt ihme ole, että vanhassa venttiilissä varaosia joutuu laittamaan, mutta kun ne on aika kalliita. Niin siinä vaiheessa, jos tommosenkin venttiili, missä on 7 lohkoa, niin siinä kun kaikki vaihtaa uudet sähköpäädyt, niin se alkaa olemaan jo uuden venttiilin hintainen kohta. Ja jos tuosta sähköpääty menee, niin ohjausjärjestelmän vaihtaminen ei siihen auta. Esimerkiksi nyttenkin, että eihän meillä oikeastaan ole varmaa tietoa, missä vika on. Että jos on ollut hervoton käyttää ja ohjata tämä kone, niin siinä on 2 paikkaa, missä se vika todennäköisesti voi olla. Joko ohjauskahvoissa tuolla hytin sisällä tai sitten näissä sähköpäädyissä täällä. Ja nyt me pystytään päivittämään tuo hytinpää tuolta, mutta no sähköpäätyihin me edelleen ohjata, että jos se vika on noissa sähköpäädyissä, niin vika ei poistu ohjausjärjestelmän päivittämällä. Siinä on aina semmoinen pieni jännitysmomentti näiden kanssa. Totta kai, että kun vaihdetaan kahvat tuolta hytistä, niin kyllä siinä ainakin 1 vikaantuva paikka lähtee pois, tai siis 2 vikaantuvaa paikkaa, kun molemmat kahvat vaihdetaan. Nehän nuo vanhat Danfossin kahvat on potentiometrikahvoja, josta joskus on maininnutkin siitä, mutta potikkakahvoissa on ihan mekaanisia liukuvia pintoja siellä, niin ne kun kuluu, niin sitten ne on kulunut ja viat alkaa ja tuskin koskaan loppuu. Uudet kahvat nykyään on halanturikahvoja, mutta harmittavasti kun ovat Danfossin venttiilin kehittäneet, niin ovat sitten siinä samalla ottaneet sen niinku käyttöjännitteeksi näille, kun mainitsin, että nämä tosiaan on jänniteohjattuja, niin se signaali, mitä nämä syö, niin se on niin kuin 0 akkujännitteeseen, raakaan akkujännitteeseen asti. Ja sillä tavalla vielä, että silloin kun halutaan venttiili pysyvän paikallaan, että se ei pumppaa öljyä mihinkään suuntaan, niin tämmöiselle 2-suuntaiselle venttiilille annetaan silloin puolesta välissä se signaali, eli puolet akkujännitteestä. No nykyään tietenkin kun kaikki ohjauskahvat on Hall-anturikahvoja, niin kaikki Hall-anturikahvat toimii 5 voltilla. Niin ei semmoista Hall-anturikahvan signaalia voi tuohon kytkeä, koska tuo haluaa akkujännitteeseen sen signaali. Niin se ei riitä tälle Danfossille, että me vaan vaihdetaan ne vanhat potentiometrikahvat uusiin Hall-anturikahvoihin, nykyaikaisiin kahvoihin. Siihen tarvitaan jotakin väliin vielä. Ja se väliin tuleva on sitten tietenkin ohjausjärjestelmä, jolla me sitten skaalataan sitä, levitetään sitä signaalijännitealuetta sillä, että se kelpaa tuolla. Kyllä. Täällä on jo kahvat vaihdettu. Nappulapaneeli tuossa. Ihan kiva juttu. Ohjausvipukka. Näyttö siellä. Oiku on siisti tämä hytti. Keinonahkaiset nämä verhoilut kaikki tehty uusiksi. Todella kiva. Sehän tarkoittaa sitä, että minä olen nyt äkkiä kytkiskelemään penkkianturit ja muut viimeiset asiat täältä hytistä ja sitten tuo koura pitää kokonaan kytkeä. Katsotaan sitä kohta. Joo. Siinä on nyt kaikki kytketty. Hetkinen. Piuhoja ei ole missään, noita tuuppia ei tossa tarvita. Pistetään ne vaikka tohon. Testi valmiita. Puoli päivää meni. Aika mukavaa puuhaa, kun niin suuri osa piuhoista on valmiiksi vedelty, niin ei tarvinnut kuin kytkeä noita tuolla. Laittaa paine- ja tankkitekko paikalleen. Sitten me päästään kokeilemaan tätä. Mietitäänpäs nyt. Pääväritä päälle. Kone käyntiin. Onhan mulla paine- ja tankkitekko varmasti oikeinpäin. On kyllä 3 kertaa sen kattonut. Pitäisi olla. Joo. Näyttöön virrat päälle. Jep. Ja täällä näkyy vasen ja oikea. Nyt sinne tuli koure. Mä säädän vielä noita liikkeitä. Sen verran mä jo kokeilin, että huormaaja toimii. Säädinkin näitä, että se on ihan mukava käyttää. Noin. Mutta tuolla kourassa mulla ei ole mitään säädettynä. Se mun pitää tehdä vielä. No niin. Sinne on nyt
naputeltu oletusasetukset, niin mä en tiedä mitä tapahtuu. Kokeillaan ensimmäisen kerran kun kouraa painaa auki. Aha, piippas jotain. Oikea kahva pumppu, avoin kytkentä. Paineet jäi päälle. Rotaattori tuntuu toimiva, mutta tämä ei herätä pumppua sille. Joo. Oikeassa kahvassa oli tosiaan väärin tuolla pumpuohjaukset. Otetaan se pois sieltä. Noin. Se on sieltä otettu pois. Kouramodulle silloin kun käytetään rotaattoria, niin silloin on pumpun myös aktivoiduttava. Rotaattor. Nyt kun mä käytän rotaattoria. Minkä takia se aktivoi sahaa silloin kun käytän rotaattoria? Onko mulla pistokkeet väärin sinne laitettu? Joo. Aika jännä ominaisuus. Ainakin aivan järkyttävän vauhikas tuo kouran pyöritys. Enpä oikeastaan tiedä minkä tekisi sillä sahalla. Meneekö mulla nyt väärinpäin sieltä tuota... Ei, kyllä paine- ja tankkiletku on niin moneen kertaan katsottu, että... Ehkä on parempi, että otetaan tämän kameran pois ennen kuin räjäytän tiivisteet tuolla. Palataan kohta asiaan taas. Joo, eihän se ollut iso juttu. 2 pientä asiaa. Ensinnäkin mulla on tiltti ylös ja sahanlaippa sisään kelat väärinpäin tuolla kytketty. Eli joka kerta kun mä käytin tilttiä, niin se itse asiassa veti sahan laipan sisään. Ja joka kerta kun mä käytin sahaa, niin se yritti vetää tilttiä ylös. Se. Ja sen lisäksi ilmeisesti tää on sen verran vanha koura, että tuo sahan toiminta on toisinpäin. Yleensä noissa siis se sahan laipan liike on sillä, että kun kelaan laitetaan virta, niin laippa tulee ulos. Mutta tämä toimiikin just toisinpäin, että tää on sillä tavalla, että kelaan kun laitetaan virta, niin laippa vetää se itsensä sisään. Eli mun täytyy nyt tuolta naputella se logiikka toisinpäin sille kelalle. Mutta ihan ensimmäisenä mä käyn piuhat vaihtamassa tuolla kelasta toisinpäin. Pysyy sitten yhdenmukaisena. Sammutetaan tämä kone. Perkele! Anteeksi, ei pitäisi sanoa tommosia. Kauhean tiukka tuo. Virrat pois. Jätetään tämä tähän ja mennään. Piuhat kytkemään eri tavalla. Hyvä, etten laittanut vielä suojapeltiä kiinni. Olisi joutunut jopa avaamaan ne sitten uudestaan. Ja sen kun tekee 10 kertaa joka koneen ääressä, niin se on aina samanlaista. Se on nyt korjattu tuo sahalaippa, sen kelan toisen suuntaan toiminta, mutta totesin siinä, että saha kotona anturi ei sitten toimi. Onneksi on isännällä kuitenkin vara-anturi meille. Eli täällä laipassa laippa liikuttaa pientä tämmöistä metallitankoa, joka tuossa on sitten reikä niin sanotulle sahakontrollianturille. Sitä meillä ei nyt oo. Täällä on toinen reikä niin sanotulle sahakotianturille. Ja laippa kun tulee täältä sisään, niin metalli pilkottaa tuolta reiästä. Nyt tuli siellä vähän näkyykö reiässä liikkuu metallipätkä. Niin siinä pitää olla anturi. Perinteinen induktioanturi, joka tunnistaa se asennon. Ja niinhän siinä on ollutkin, mutta tämä on sökö. Minäpäs laitan tämän uuden anturin sen paikalle. Tuo on kaikissa kourissa tommonen. Sen tehtävä on tunnistaa se, että laippaa ei ole kotiasennossa. Tekee sen, että jos laippaa ulkona, syötte ei ole sallittua, koska pölli tuli suoraan laipan kylkeen ja laippa vääntyisi. Et tuo on kyllä niinku ihan ehdoton kouran toiminnan kannalta, että se sinne tarvitaan. Hei, useampikin päivitys aikaisempiin sanomisiin on puhunut ihan pepejä päähän, niin eihän tässä mikään semmonen saha sisään kela ole, kun kyllä se on ihan perinteinen samanlainen ketonen kuin kaikki muutkin, että siinä on yksi kela, joka painaa sahanlaipan ulos, mutta nyt on tietenkin käynyt niin, että
letkuja vaihteessa ja peruskorjausta tehdessä siellä on letkut mennyt väärinpäin. Tajusin sen tuossa, kun naputtelin nuo asetuksia ja ihmettelin, että minkä takia laippa tulee hirveällä vauhdilla ulos, mutta tulee se tosi hitaasti sisään ja kaiken kukkuraksi palasi sisään vielä vain niin, että ketjua piti pyörittää yhtä aikaa. Sitten mä hokasin se, että sehän toiminta on just niin kuin se pitääkin olla, mutta laippa vaan liikkuu koko ajan väärään suuntaan. Eli meni letkujen vaihtamiseksi se. Sitten toisia, mitä tuossa aikaisemmin puhuin, niin nokkajokeri ei tosiaankaan paina mitään 5 tonnia. Kyllä se painaa 7,5 tonnia. Tarkistettu asia. Ja ei ole montaa 100 kappaletta tehty, ilmeisesti noin 50 kappaletta näitä tehty. Valmistettu silloin aikoinaan. Koura oli 92 vuodelta, mutta tämä ei ole kyllä alkuperäinen koura tässä koneessa. Tämä kone saattaa olla jostain 80-luvun puoleltakin. Mahdollisesti. Elikkä tuolla on letku. Tuossa pilkottaa pikkusen letku, joka se pitää ottaa irti. Ja sitten tuosta. Ja ne vaan ihan keskenään ristiin. Niin, sillä se varmaan lähtee toimimaan. Kaikenlaista. Nyt on sielläkin nuo paikat korjattu ja nythän me voidaan jo kokeilla, toimiiko tää. Mittalaitteeseen virrat päälle. Se näkyy siinä. Nostetaan se ilma. Mulla on pelti tuolla auki. Niin kuin penkkianturi toimii, joo. Penkki vaan ei pysy päätyasennossa. Oho, pumppu kavitoi. Ui kauhis. Rotaattori tarvii ehdottomasti kuristuksia, kun on niin kauhea vauhti. Montaa liikettä tekee yhtä aikaa, niin pumppukahan kavitoi, joo. Mutta tämä pitäisi nyt toimia tosta. Koura auki. Koura kiinni. Saha. Jaa. Siinä on vähän viivettä. Meneeköhän siellä nyt väärinpäin? Sä lähdet, sahaa. Vaihdetaan suunta. Nyt se toimii hyvin. Ja samalla laitetaan sitten pikkusen pienempi viive tuon ketjun kiihdytysaikaa. Vieläkin voi ottaa pois. Nyt näyttää hyvin. Jep, joo. Se kiihyttää ensin sen ja sen jälkeen laippa lähtee ulos, niin kuin pitääkin. Syöttö. Minkä takia syöttö ei toimi kuin toiseen suuntaan? Totta. Joo, mun pitääkin uudelleen miettiä noita asetuksia. Joo, se on pikkujuttu. Mitäs muuta tässä on? Kevennysnappulat. Terät auki, joo. Telat auki, joo. Tiltti ylös. Hyvin toimii. Tiltti alas. Sehän pitäisi päästä sitten mettään testaamaan, mutta nyt alkaa kyllä jo... Ei se aurinko vielä laske, mutta sen verran myöhään, että me ei kyllä päästä. Ja öljyä tarvii tähän koneeseen lisää. Puomikaapeli on tuolla nippusiteillä kiinni tällä hetkellä. Se kyllä meidän osalta jäänyt tähän, mutta sepä ei haittaa mitään. Kyllä tästä toimiva vielä tulee, kun pikkusen säätää noita liikkeitä. Joo. Kattokaapas muuten huvikseen. Se vieressä on tommonen 826 vai 8, mikä tää oli? 828 tai 826, joku semmonen valmetti. Aika hieno. Moottoriremonttia ja tuolla on vanha Norcaarin 600 tuossa vieressä. Hienoja koneita kaikki. Uusia kahvoja vain. Ei se mitään. Mennään näillä seuraavaan kertaan. Moro!